Kaksikkojuonia ylivoima maali, mutta Talvitie ei onnistu tuosta laukomaan. Sitten Justus Kainalainen, Markkola hakee Rasmus Kainalaiselle ja mitkä veivit Rasmus Kainalaiselta ja palloa etuyläkulmaan. Melkoiset. Välillä oli myös Perttu Koljonen, niin oli myös karhupuolustus. Harjo kumpuu, Salokangas. Noin. Heittää ilman veivin sitten tämä nuori taituri. On puhuttu viihdyttävästä pelaajasta, niin nyt sitten tällaisten kikkojen arvostajille hieman silmäkarkkia lisää sitten Tiitus Salokankaalta. Se haiskahti tänne ylähyllylle asti. Se menee kuitenkin TPS pakan läpi. Jalonen keskustaan, siellä on Juselius, hyvin saa käännettyä Lundille ja tässä on Rosendalin paikka, onpa upea maali. Rosendal tarjoilee takatolpalle Mika Moilaselle. Siinä on alkupalat kunnossa ja pääruokakin maistuu. Todella kauniisti rakennettu hyökkäys ja Eräviikingit siirtyy pikavauhtia johtoon.